Kehä kolmosen ulkopuolinen alien, sukukuilu välissä polvien. Tuli keskisormeaan näyttäen, ruma ankapoikanen. Se on teille ryppyotsaiset kriitikot, tynnyreissä kasvaneet ummikot. Sekä kaikki tietävät kyynikot ja sisäpiiripunkerot. Ei metsää puilta millään näy, eikä mikään enää käy. Perinne pieni pyörii näin, lämmeten ilmai sisäänpäin. Me ollaan kelvotonta JJ-porukkaa, 4 jätkää laiskan puskeaa. Ei rokin soitto ole työtä oikeaa, eikä se aitoa oo, jos siitä rahaa saa. Hop! Mieltä vailla vain pompitaan, ja kun siitä vielä jopa maksetaan, koko matka pankkiin nauretaan, verokarhu ruokkimaan, selän takana paskaan niskaan kaadetaan, se ilomielin vastaan otetaan, niin se metsä tuppaa vastaamaan, kun sinne huudetaan. Ei teistä koskaan mitään tuu, eikä teistä koskaan mitkään oo, ei taida teissä olla miestä mennä töihin oikeisiin. Me ollaan kelvotonta JJ-porukkaa, 4 jätkää laiskan puskeaa. Ei rokin soitto ole työtä oikeaa, eikä se aitoa oo, jos siitä rahaa saa. Me ollaan kelvotonta JJ-porukkaa, 4 jätkää laiskan puskeaa. Ei rokin soitto ole työtä oikeaa, eikä se aitoa oo, jos siitä rahaa saa. Meniks tohon nyt ottaa vaikka poiston yhden läpsäsyn tuon?